Lexa tässä terve. Onko remontti tulossa tai muutoksia myymälässä? Aikakaan ei oikein tahdo riittää. Ei hätää. Viedään hyllyt tavaroineen, sillä ratkaisu on tässä. Forse, primus inter pares. Hyllyn siirto on nyt helpompaa kuin koskaan. Forsen kehittämä siirtopyörä mahdollistaa hyllyjen siirron useimmissa tapauksissa tavaroineen. Tämä säästää huomattavasti aikaa ja rahaa. Remontissa hyllyt voidaan siirtää uuteen paikkaan ja tuotteet ovat koko ajan asiakkaiden ostettavissa. Eli toi hylly tossa noin ja... Henkilökunnan aika säästyy omaan työhön. Myymälän pyörittäminen uuteen uskoon nopeutuu entiseen verrattuna myymälän koosta riippuen päivän pari. Isoissa kohteissa ajansäästö onkin jo viikkojen luokkaa. Kehittämämme nerokkaan siirtopyörän ansiosta hyllyt voidaan pyöräyttää ympäri jopa omalla paikallaan, jos tila antaa myöten. Tavararyhmät vaihtaa paikkaa, osasto siirtyy toiseen paikkaan tai on muuta syytä saada hylly uuteen paikkaan. Tekisitkö sen vanhalla perinteisellä vaivaloisella tyylillä? Purkaisit tuotteet hyllystä pois, jolloin ne eivät ole asiakkaan ostettavissa. Purkaisit sitten hyllyn osiksi ja kasaisit sen uuteen paikkaan. Ja sitten vielä tavaroitus päälle. Aikaakin on kulunut jo tosi paljon ja asiakkaatkin hermostuneita. Vai soittaisitko Forselle ja tilaisit hyllyn siirron tavaroineen uuteen paikkaan nopeasti ja helposti? Pesonen Lexa Forse Oy. Meiltä saat kaikki myymäläkalustamiseen liittyvät palvelut. Olet vain puhelinsoiton päässä elämäsi helpoimmasta myymäläremontista. Forse, primus inter pares.